No niin, A-tyttöjen SM-sarjaottelu, OFPC, M-Team on takana ja vierailija M-Teamille selkeä 14-3 voitto. Haastateltavina täällä vierasjoukkueen Kim Sevström, menikö suunnilleen oikein? Suunnilleen. Okei, ja kotijoukkueen Karo Kuussaari. Aloitetaan vaikka vastustajajoukkueen, vierasjoukkueen valmentajan kommenteilla. Miten sinä näit peli? No ottelun alussa niin voin rehellisesti tunnustaa, että M-Team oli onnekas, että OFPC kyllä hallitsi peliä ja siinä oli ainakin 3 maalipaikkaa, mistä olisi voinut tulla maalia ja pelin luonne olisi voinut olla hyvin erilainen. Siinä mielessä oltiin onnekkaita ja maalivahti oli hereillä. Sen jälkeen sitten vähän ottelun hallinta, pallollinen hallinta siirtyi ehkä meille vähän enemmän semmoista rohkeampaa murtautumispeliä ehkä meiltä ja pakkien avaaminen vähän ehkä parempaa kuin vastustajalla, sitä kautta saatiin peliä sitten siirrettyä tuonne vastustajan päätyyn, mutta hyvää, tiukkaa fyysistä vääntöä ja ihaltava suoritus vastustajalta, että loppuun asti kamppailevat joka pallosta. Ehkä taitopuoli meillä vähän edellä. Mitenkäs M-Teamillä tästä ohjelma jatkuu? No, tässä jatkuu silleen, että meillä itse asiassa ollaan tällä kertaa täällä lentokoneella liikenteessä, niin lennetään tuosta kotiin ja sen jälkeen me lähtee 4 pelaajaa tonne naisten liigan mukana pelaa Tepsiä vastaan huomenna ja sitten loput tytöt lähtee tonne Tampereelle pelaa sitten tyttöjä SM Klassikkiä vastaan. Et silleen tiivis viikonloppu. Okei. No, kotijoukkueen Karo Kuussaari. Mitenkäs sinä näit peli? Ja miksi kävi näin niin kuin kävi? No, Kimi oli superkimi, niin kuin mä häntä nimittäisin, niin oli nyt vähän kohtelias, että ei meillä kyllä rehellisyyden nimissä tänään ollut tuolla kentällä mitään palaa. Tämä on totuus, missä me mennään tällä hetkellä. Me ollaan taitopuolella perässä, me ollaan fyysisesti vähän perässä, me ollaan 5 kuukautta vasta tehty tässä hommia joukkueena ja koottu tämä joukkue lähden niin kuin tyhjistä. Ja kyllä se tänään näkyy tuolla, että ei me olla niin kuin vielä päästy siihen matkaan, missä tämän tason joukkue menee. Ja alussa oli 2-3-4 hyvää paikkaa ja sitten sen jälkeen niin luvattoman helppoja maaleja. Että itse asiassa meitä vastaan ei ole kyllä tällä tavalla tehtykään tuomatta maaleja. Että niin ehkä se 3 viikon taukokin tässä vähän näkyi, mikä peleistä oli, että ei oltu ehkä semmoisessa rytmissä ja päästy kiinni, mutta että se millä me ollaan näissä peleissä pärjätty, niin tänään ei ollut kyllä tietoakaan, ei viisikon tiiviydestä eikä niin kuin kovaa kaksinkamppailuun menemisestä, että kaveri hallitti pallollista peliä varmaan 90-10 ja kaksinkamppailu tai 95-5, että me hävittiin niin kuin joka ainut kaksinkamppailu, tuolla luovuttiin pallosta ja kyllä tämä tuossa sanottiinkin jo 3. erässä joukkueelle, että nyt kannattaa ihan oikeasti opiskella ja katsella tulevaisuutta varten, että A, näin ei voi pelata ja B, kuinka vastustaja pelaa, niin noin meidänkin pitäisi pelata, mutta niin ei viedä vastustajalta mitään poista, kaikki kunnia heille, että kyllä se heidän ansio tänään oli, että jos sitten oltiin tänään heikkoja joka osa-alueella eikä oikeastaan päästy millään peliin, niin kyllä kaveri sen teki meille sen pelin ton näköiseksi kuin se oli, että ei meillä ollut kyllä tänään paloja tuolla kentällä, mutta niin siitä mä oon kyllä ihan ylpeä joukkueesta, että en edes muista, sanoin tuossa kopissakin, että en edes muista, onko ikinä alueet on tullut 14 maalia omien valmentajana tuolla vaihtoaitiossa, mutta niin kyllä meillä tuolla silti säilyi semmoinen taistelumieli, että joka kerta kun kentälle mentiin, niin pyrittiin hakemaan jo huomista varten edes joku onnistuminen siitä vaihdosta, että oli se sitten yksi katko tai yksi töötti tai yksi avaus tai joku yksi asia. Ja eiköhän tuo äskeinen palopuhe tuolla kopissa riittänyt tytöille, että siellä muutama nosti selvästi niin kuin rintamusta ja on niin kuin huomenna valmiimpi taas pelaan. Tämä oli meille nyt semmoinen harjoitusottelu huomista varten ja sitten katsotaan, että saataisiko huomiseksi taas rivit parsittua. Mutta että kaikki kunnia M-Teamille, että ihan oikea joukkue tuolla tänään ja paras joukkue, mikä tähän mennessä ollaan kohdattu, niin voitti. Mitenkäs Kimi, teillä olitte 2 kentällä liikenteessä. Onnistumisia taisi tulla aika laajalla rintamalla, mutta ketä nostasit sieltä suurimpina onnistujina? No kyllä lähdetään sieltä pohjalta, eli maalivahti pelasi hyvän pelin, niin kuin tuossa Karokin kuitenkin totesi, vaikka vähän vähätteli, että oltaisiin vaan kohteliaita. Että kyllähän edelleen korostan sitä, että siinä oli hyviä maalipaikkoja alussa ja maalivahti oli hereillä ja sitten taas loistavia heittoja meidän maalivahdilta, että sieltä se pesäpallotausta näkyy, että hienoja avauksia puolustajista laajalla rintamalla onnistuu pakit sieltä pääsi tehoillekin hyvin ja hoitivat oman pallollisen pelin hyvin. Sieltä sitten meillä on ehkä hyökkäistä voidaan nostaa meidän nuori 0-0 Taru Nordman
on kyllä todella taitava ja pystyy tehdä omia ratkaisuja ja pystyy huomioimaan vastustajan, tai anteeksi, noi joukkuekaverit, niin oli kyllä hyvä myös. Mutta vähän ikävä nimetä tuossa nyt, niin kun, vaikka sitä nyt tein, niin kyllä kunnia kuuluu koko joukkoille. Me oltiin pienellä ryhmällä täällä liikenteessä, että 12 pelaajaa ja siihen oikeastaan melkein niin kuin muutama sairastapaus ja sitten vähän taloudellisiakin syitä. Tämä on haastavaa nämä matkat, mutta en mä lähtisi täällä valittaa, kun täältä kotijoukkue lähtee matkalle ja on pitkiä matkoja. Siinä kohtaa nyt haluaisin muuten nostaa esille, että kun tänne matkustettiin tuolta pitkältä, vaikka nyt tultiinkin lentokoneella, niin kyllä oli hieno tulla tänne paikalle, että OFPC otti hienosti vastaan ja meillä oli kopissa eväät pelaajille ja että tästä vaan me muut tyttöjen SM-sarjan joukkueet niin mallia, että kun oululaiset tulee vähän pidemmältä, niin mekin voidaan huomioida niitä, että tästä tuli muutakin kuin pelillistä oppia tänään. No niin, vielä Karolta sen verran, että numerot ei tosiaan hirviästi mairittele, mutta pystytkö sinä löytämään joukkueesta jotakin onnistujia? No joo, siis kyllä meillä siellä koko jengi tietysti yritti taistella, mutta kun lukemat on tomutteet, niin aika vaikea on löytää. Mutta jos nyt rehellisesti katsellaan, niin kyllähän siellä niin kuin meidän puolustuksessa niin Linnea Muraja ja Paula Salmijärvi niin saivat onnistumisiakin aikaa ja taistelivat isolla sydämellä ja Viistetin Lotta kapteenina yritti koko ajan, teki pari maalia ja oli katkomassa ja peittämässä ja puolustamassa ja yritti joukkuetta sytyttää. Ja siinä ehkä, mutta tietysti aika vaikea niin tämmöisen tappion jälkeen lähteä kaivelemaan niitä onnistujia. Niin kyllä se kyyti kuitenkin sen verran kylmää tuolla kentällä loppujen lopuksi oli. Mutta niin huomista varten niin mä sanoisin näin, että kolmannessa sarjassa jokainen sai jonkun onnistumisen ja saatiin jokainen vähän katsoa, että miten tätä salibändiä pelataan. Ja mä toivoisin, että huomenna voitaisiin keskustella onnistujista vähän enemmän tässä, että se myös sitten auttaisi meitä tulevaisuuteen. Niin, OFPC:llä tosiaan seuraava ottelu 20 tunnin päästä täällä. Ketäs vastaan teillä peli oli? No erä tulee huomenna kello 12 on jo peli ja heilläkin on tietysti tänään Tampereella peli ja matkustaminen tänne, että puntit on sikäli tasa ja heillä on vielä huomenna naisten liigapeli, niin sekin vähän tasoittaa, mutta niin, kyllä meidän niin täytyy sitä omaa pakettia nyt, että se tiiviys ja se semmoinen pelaaminen, millä me uskallettiin pelata ja oltiin pelirytmissä ne ensimmäiset 4 peliä, ensimmäiset 3 peliä, mitä tässä sarjassa oli, niin sillä me voidaan huomennakin taistella pisteestä. Että jos me tälleen pelataan, että viisikkoon noin rempallaan, ei uskalleta tehdä mitään, niin aika vaikeaa on huomennakin pisteestä haaveilla. Niin kuin mä sanoin, niin meillä oli tuossa äsken aika hyvä palopuhe ja sen jälkeen niin joukkue ihan selvästi siellä kapteeniston johdolla otti semmoitteen asenteen, että tämän huonommin ei voi enää pelata. Että tietysti vastustaja sanelee myös pitkälti, mutta että huomenna erää vastaan niin uutta matoa koukkuun ja täytyy toivoa, että tämä homma taas tästä jatkuu. Että noususuhdanteisesti, että ei ainakaan tän alle tuskin enää pystyy suorittamaan huomenna. Okei, ei mulla tämän kummempia. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Kiitos.